Gaucher'n tauti on harvinainen perinnöllinen lysosomaalinen kertymäsairaus. Taudin aiheuttavaa geenivirhettä esiintyy syntymästä saakka ja kummallakin sukupuolella. Elimistössä on miljardeja vain mikroskoopilla nähtäviä soluja. Jokaisessa solussa on erilaisia organismeja, joiden avulla solu toimii. Yksi tällaisista organismeista on lysosomi. Se auttaa hajottamaan solun sisässä syntyviä kuona-aineita. Gaucher'n taudissa lysosomit eivät pysty hajottamaan GL1-nimistä rasva-ainetta, vaan se kerääntyy lysosomeihin. Tällöin lysosomit alkavat suureta, minkä vuoksi solu ei voi toimia normaalisti ja se saattaa jopa tuhoutua. Kun tällaista kertymistä tapahtuu tuhansissa soluissa, se voi tuhota koko kudoksen tai elimen. Oireita voi ilmetä aivan varhaislapsuudesta pitkälle aikuisuuteen. Suurentuneita soluja kutsutaan Gaucher'n soluiksi ja niitä löytyy erityisesti pernasta, maksasta ja luuytimestä. Kertyminen on mahdollista myös muissa kudoksissa, kuten keuhkoissa, silmissä, munuaisissa ja ihossa, harvinaisissa tapauksissa myös hermostossa. Lapsilla Gaucher'n taudille tyypillisiä piirteitä ovat pernan ja maksan suurentumisesta johtuva vatsan turvotus. Koska solut kertyvät etupäässä juuri näihin elimiin, tautiin voi liittyä paineen tunnetta, kipua ja epämukavaa oloa vatsan yläosassa. Toinen yleinen oire ovat lantio- ja reisiluun kivut. Veren alentuneen hyytymiskyvyn vuoksi lapsilla voi esiintyä voimakasta nenäveren vuotoa. Loukkaantumisiin liittyvää verenvuotoa voi olla vaikea tyrehdyttää. Näiden oireiden vuoksi lapsilla ja nuorilla esiintyy yleistä huonovointisuutta ja kasvun hidastumista. Gaucher'n tautia sairastavilla lapsilla ja nuorilla sairaus etenee nopeammin kuin aikuisilla ja voi aiheuttaa jo lapsuudessa henkeä uhkaavia komplikaatioita. Oireiden tyypissä ja vaikeusasteessa on suurta yksilöllistä vaihtelua, minkä vuoksi toisilla ensimmäisiä oireita ilmenee vasta vanhemmalla iällä. Aikuisilla myöhäiset oireet ilmenevät huonojen veriarvojen ja veren alentuneen hyytymiskyvyn myötä. Oireita voivat olla myös lisääntynyt verenvuototaipumus, esimerkiksi ikenistä, mustelmat, voimakkaammat kuukautisvuodot ja voimakas väsymys. Myös infektiot ja influenssan kaltaiset oireet lisääntyvät. Gaucher'n tautia sairastavilla aikuisilla ilmenee lantion ja reiden luu- ja nivelkipuja, ja he ovat alttiimpia luun murtumille luiden haurauden vuoksi. Aikuisilla suurentunut maksa ja perna voivat aiheuttaa vatsan seudulle kipua, epämiellyttävää oloa ja painetta sekä turvotusta. Monet muut sairaudet aiheuttavat Gaucher'n tautia muistuttavia oireita, joten diagnoosin tekeminen oireiden pohjalta on vaikeaa. Jos sinulla on Gaucher'n tauti, et useinkaan tunnista kaikkia tyypillisiä oireita, koska ne ovat eri ikäkausina erilaisia. Nykyään Gaucher'n tauti diagnosoidaan verikokeen avulla. Jos epäilet, että sinulla tai lapsellasi on Gaucher'n tauti, on tärkeää, että kerrot mahdollisista oireista lääkärille.